Joulu on ehkä vuoden mausteisinta aikaa. Erilaisia tuoksuja, erilaisia makuja, jotka houkuttelee nauttimaan. Muun muassa Jalluglögin tuoksuja ja makuja. Tällainen uutukaisuus tarttui messiin. Tänään harjoitellaan vähän joulua varten. Tehdään piparkakkutaikinaa. Se on varsin oiva tapa saada tuoksuja asuntoon ja tuoksuja naapurustoon. Tämä on yksi sellainen takuvarma keino, millä saa veden herahtamaan kielelle. Mietitään vähän, minkälaista makukarnevaalia täällä on tulossa. Meillä on kanelia, vähän maustepippuria, piparkakku, pepper, kaakka vai miten se nyt on ruotsiksi. Pomeranssia, pomeranssin kuorta, se on semmoinen appelsiininen, oikein kiva, toimii tähän. Laitetaan pikkasen kardemummaa, inkivääriä ja sitten ehkä tämä yksi kaikkein jouluisin mauste, neilikka. Varsin loistava jouluinen mauste, jolla me saadaan oikein sellainen kiva tuoksu aikaiseksi. Neilikkaa toki voi käyttää paljon muuhunkin. Muun muassa hammasongelmia, jos on sellaisia. No, kaikennäköisiä variaatioita. Sen lisäksi me tarvitaan tummaa siirappia, sokeria, voita, kananmunaa, ihan ripaus suolaa ja sitten meillä on erikoisvehnäjauhoja. Mä nyt otin ton erikoisvehnäjauhon, ehkä se toimii vähän paremmin kuin tavallinen vehnäjauho. Ja tietysti unohdin mainita sooda, sitäkin tulee pikkasen. Homma lähtee sillä käyntiin, että mitataan tuohon kattilaan voi, siirappi, sokeri sekä mausteet. Mä laitan tuon ohjeen tuohon noin, sitä on helppo seurata. Ja sitten jos tekee isompia eriä, tästä nyt tulee ehkä tommonen 30 piparia tai jotain vastaavaa. Riittää oikein hyvin tähän kohtaan vuotta tai tähän kohtaan joulua, joulun aikaa. Mutta jos tarvii enemmän, niin ei muuta kuin kertoo sitä 2, 3, 4 tai taivas on rajana. Lähdetään hommiin, jotta saadaan joulun tuntuisia tuoksumaailmoja tänne. Aloitetaan sulattamalla voi. Mä laitan tommosen 125 grammaa. Leipomisessa täytyy olla jossain määrin tarkempi näissä mittasuhteissa. Mutta kyllä näissäkin tulee käytettyä niitä sinne päin suurin piirtein mittoja. Annetaan hivenen voin sulaa tuossa noin ja sen jälkeen otetaan pikkusen tähän desimittaan sulannutta voita. Voidaan se tuosta nappaa. Selitän kohta tarkemmin, miksi tein näin. Tai demonstroin sen. Hieman pyörittelen tätä voita tässä näin.
Noin. Ihan siis silleen pikkasen. Tän voisi tehdä myös ruokaöljyn kanssa, mutta me ei käytetä ruokaöljyä tässä. Nyt meillä tulee semmonen noin desi siirappia ja katsokaa. Ei jää kiinni. Sen takia. Sokeria voi laittaa semmosen vähän reilun desin. Mä yritän aina harjoitella pikkasen tätä summan mutikassa kaatamista. Mutta tossa on reilu desi, pikkasen reilu. Antaa tän hiljakseen tässä sulaa ja ruvetaan lisäilemään meidän mausteita. Otetaan tietysti väliin vähän glögiä, joka on varsin onnistunut. 20 jaloviinaglögi on tasapainoinen, väkevä viiniglögi, jossa suomalainen ikoni jaloviina ja klassiset joulumausteet luovat suomalaiseen jouluun sopivan laadukkaan makuelämyksen. Aivan niin kuin meidän piparkakkutaikinakin. Nostetaan jaloviinan tähti kuusen latvaan ja toivotetaan toisillemme hyvää joulua. Hyvää joulua. Lähdetään hiljalleen lisäilemään tänne mausteita. Tämäkin nyt on vähän sellainen asia, että maustajia on monenlaisia ja jokainen päättäköön itse, miten haluaa sinne mausteita laittaa. Me laitetaan tosiaan pikkasen tänne maustepippuria. Tän kikan olen oppinut siis yhdestä toisesta YouTube-videosta, joka oli varsin loistava. Ja tää resepti noudattaa nyt niin kuin hyvin pitkälti myös sitä. Se oli joku mummon keittiössä tai joku vastaava kanava. Erittäin suositeltavaa kontenttia, jos haluaa tällaista perinneruokameininkiä. Ehkä vois, jos tähän haluaisi jotain pieniä viilauksia tehdä, niin laittaa vaikka musta pimpuria. En tiedä, voisi toimia. Laitetaan kanelia. Kaneli on oikein hyvä. Ja nyt ei liian lujalla lähdetä tätä, että se ei tässä ihan ärhäkästi kiehu. Laitetaan tommonen vajaa pari teelusikkaa kanelia. Kannattaa laittaa sitten ne mausteet, joita on jo käyttänyt, niin sivuun, ettei tule juuressa heitettyä samoja mausteita. Myös sitten, jos on jotain sellaisia mausteita, että näitä haluaa ottaa suoraan pussista, niin eikä halua niiden sekaantuvan, niin voi käyttää useampia lusikoita, niin kuin itse teen, järjestäen itselleni myös enemmän tiskiä, koska käsitiskillä mennään. Pomeranssia, laitettiin kanelia, vähän reilu teelusikallinen, laitetaan pomeranssia, tommonen teelusikallinen. Sitten meillä olisi vuorossa kardemumma. Tämä on oikein loistava tähän näin. Ei laiteta sitten hirveästi. Nämä nyt on tällaisia summan mutikassa laitettavia. Että maustakaa itse miten haluatte. Inkivääri, olennainen osa piparkakkutaikinaa. Laitetaan sitä semivarovasti. Tää on aika ärtsäkkä. Joku tommonen puoli teelusikkaa tähän näin. Ja
Sitten se neilikka. Neilikan kanssa sama juttu. Se on mahtava mauste, mutta se tunkee hyvin nopeasti sieltä läpi. Sitten tätä hiljalleen tässä lämmitellään, antaa sen kiehahtaa ja sitten sen pitäisi antaa jäähtyä. Jäähtyä about tommoseksi tai huoneen lämpöiseksi, koska tähän lisätään seuraavaksi kananmunia, niin se ei voi olla liian kuumaa, koska muuten me saadaan tästä piparkakun makuista munakokkelia. Miedolla lämmöllä hiljakseen, jotta me voidaan täyttää koko talo ja naapurusto piparkakun tuoksulla, jouluisilla tuoksuilla. Nautiskellaan. Me voitaisiin kyllä pikkasen lämmittää tuota jallua myös ja kokeilla, että minkälainen tää on lämpimänä. Tää ei ole nyt ensimmäinen kerta, kun mä tätä testaan. Tuli tossa yksi pullo jo imastua ja siitä ei keretty muistaakseni lämmittää yhtään. Se meni ihan siltä näin. Pahasti näyttää siltä, että on tääkin menossa. Täytyy sanoa, että varsin onnistunut tuote, 20. Jalmari. Oi. Todella hyvää tuoksua tulee. Sitten tätä tietysti kannattaa maistaa. Jos sinne haluaa jotain lisätä, niin kipeä. Siis nää kannattaa duunaa itse nää jouluruuat. Ihan sama siis laatikoissa ja kaikissa. Niin se on jotenkin vaan niin siistiä se, että me itse tehdään nää. Me osallistutaan siihen niin kuin täysin siemauksin. Annetaan sille aikamme, annetaan sille energiamme, otetaan sivus vähän jallua tai jalluklögiä tai mitä nyt ikinä otetaan. Esimerkiksi jotain jouluviinejä. Meillä on joulupöytään tulossa punaviiniksi Tommasin Valpolicella, miten tuossa sanotaan, ripasso. Oikein hyvä tämmönen peruspunkku. Löytyy Alkostakin silleen semi-otilla tarjolla. Heti kun kuljet myymälään sisään, niin yleensä jossain siinä tällaisina joulukausina. Tää sopii liharuokien kanssa, joulupöydän liharuokien kanssa. Sitten kalapöytään. Miksei jotain tämmöistä saksalaista rieslingiä. Corellin riesling. Oikein loistava valinta. Vaikka itse sen sanokin. Joo. Tällaisilla ikään kuin joulupöytään, niin tässä on niin kuin tavallaan samalla myös tarkoitus vähän kertoa siitä, että minkälaiset viinit joulupöytään toimii. Siinä oli 2 hyvää vaihtoehtoa. Niillä kannattaa lähteä tai kannattaa kokeilla. Sitten niin kuin jouluna tapana on yleensä jotain suolaisempia juustoja napostella. Portviinit. Portviinit toimii oikein hyvin suolaisten juustojen kanssa. Punaviini tulee Italiasta, valkkari Saksasta ja portviini tulee Portugalista. Näin se on. Tää on 20 Grahamsin. Ehkä monille tuttu. Toimii varsin hyvin. Esimerkiksi
sinihomejuuston kaverina. Mutta se siitä tosiaan tälleen piparkakku taikinan teon yhteydessä voi hyvin maistella vaikka joulun viinejä tai glögejä ja kuunnella kissojen narinaa. Nyt me ollaan oikeastaan siinä vaiheessa, että meidän piparkakku taikinan pohja on tarpeeksi tässä lämmennyt ja kiehahtanut, joten voidaan laittaa se jäähtymään. Ja tosiaan niin kuin mainittiin, niin tämän seoksen pitäisi olla nyt jotain tuommoista huoneen lämpöä. Ehkä mieluummin jopa vähän alle, jotta kun me ruvetaan lisäämään siihen kananmunia, niin ne ei lähde siinä kypsymään. Sitä varten, jos ei tiedä milloin se on huoneen lämpöistä, voi tietysti koskea sormella sitä. Jos se polttaa, niin se ei todennäköisesti ole huoneen lämpöistä. Mutta varsin toimiva ostos. Itse tämän muutamia vuosia sitten hankin. Tästä on ollut tosi paljon iloa ja apua erilaisissa tilanteissa. Digitaalinen mittari, missä on kaiken lisäksi tämmöinen semipitkä vaijeri ja piikki, jonka voi työntää vaikka kanan perseeseen. Näin se on. Ja nähdä sieltä, että mikä siellä on lämpötila. Jos se on ilman kypsentämistä ruumiin lämpöinen, niin kana saattaa olla elävä. Siellä täytyy tehdä jotain ennen kuin lähdetään sitä kypsentämään. Kyllä. Seuraava vaihe tosiaan siivotaan hieman työpisteitä. Laitetaan mausteet takaisin kaappiin, koska meidän mielestä mauste arsenaali maistetaan nyt vielä kerran. Ja hämmästytään. Kyllä. Maustearsenaali on kohdallaan, joten nyt ei muuta kuin annetaan sen jäähtyä ja sen jälkeen seuraava vaihe. Sillä välin, kun tämä jäähtyy, niin maistellaan Alkon joulusuklaa. Moncherie, joka on itselle täysin vielä vieras. Mä en koskaan ostanut tätä, monesti mä oon kävellyt tän ohi. Miettinyt, että pitäisi tää ottaa. Tänä vuonna mulle sanottiin, että nyt sä haet sen. No nyt mä hain sen. Ja kohta me maistellaan sen. Mennään pöydän ääreen. Meidän pitäisi maistella Moncherie. Maistellaan. Kissa tuli tänne ihmettelemään, mitä täällä ollaan oikein duunailemassa. Moncherie. No. Kissa sen sijaan on kiinnostunut mintusta. Ei tosin kissan minttua, mutta minttua kuitenkin. Lähdetään vaan katselemaan, mitä tää Moncherie pitää sisällään. Ja tämän kanssa tietysti olisi ihan hyvä maistaa vaikka jotain tuommoista portviiniä tai sherryä. Mutta ehkä vähän poiketen kaikista normeista. Tällä kanavalla ei nimittäin ihan hirveästi ole tullut maisteltua mitään suklaita. Etenkään oluiden kerran. Voi olla, että jossain videossa joku suklaa on suuhun livahtanut. No joo, nyt lähtee noppa maisteluun. Hiisin noppa Moncherien kanssa.
Ensin toki Mon Cherie, ihan siltä näen. Sitten myös noppa, siltä näen, ja sitten lopuksi molemmat yhdessä. Katsotaan. Tyylikäs pakkaus. Tähän maksaa joku tämmönen 10. Ei nykysuklaahinnoilla juurikaan mitenkään kallis. Tän hinta on pysynyt suurin piirtein samana siinä, missä muiden suklaiden hinta on noussut huimasti. Sellaista se on. Inflaatio. Huhu, on oikein hyvä tuoksu. Tumma suklaa tuoksuu täältä kivasti. En nyt katsonut, mikä tässä on kaakaon prosentuaalinen osuus, mutta väliäkö sillä? Lähdetään maistamaan. Aika kiva. Odotin jotain paljon pahempaa. Kirsikka likööri ilmeisesti täällä taustalla. Sen voi hyvin päätellä tästä kuvasta. Ja Mon Cherie tietysti. Kirsikan kuva täällä näin. Kyllä. Varsin toimiva, täytyy sanoa. Sopivasti purasee. Nämä on 6,5%. Joo, täytyy tarkistaa. Mun mielestä oli 6 puolikkaita. Totta kai pohja on täällä jossain. Missä se tilavuusprosentti? Ei näissä mitään tilavuuksia ollutkaan. No on nää 6 puolikkaita. Se on tässä näin hienosti ilmaistuna, ja täytyy sanoa, että varsin elegantti konvehti. Toimii varsin loistavasti. Aha, kissa päätti hieroa itseänsä kameraan, joka on varsin normaalia käytöstä kissoilta. Lähdetään sen sijaan tutustumaan tähän noppaan. Hiisin noppa, Barrel Aged Imperial Stout, jossa on ruusuvettä, kaakaoa ja vaniljaa. 9%. Olut meillä tässä käsillä. Ruusuvesi, voisiko se toimia tällaisten kirsikkalikööri konvehtien kanssa? Otetaan kohta selvää. So good to see you. I have missed you so much. So glad it is over. I have missed you so much. Lukee täällä kansainvälisillä kielillä. Mutta onneksi täältä löytyy myös suomen sanaa. Suomen kieli, joka on yksi maailman vanhimpia kieliä. Se on huomattavasti vanhempi kuin englanti. Aleksin Kaleksi. Noppa on suklainen ja pehmeän kahvipaahteinen. Sisältäen myös lempeästi ruusuvettä, kaakaota ja vaniljaa. Pelkkää rakkautta. Vie bisse kaverille ja viettäkää aikaa yhdessä. Niin kuin jouluna tehdään. Joo. Tehkää hyviä juttuja. Nauttikaa hieman viilennettynä 12-14 asteisena. Niin kuin tämä nyt on.
lautapelejä pelaillen ja Toolin Anima-albumia kuunnellen. Joo. Tool, aika hieno heitto tähän näin. Wow. Hän hieman hölskähti sieltä. Ehkä Tool metallin alkemistit sai jopa hiisin hieman kuohtamaan. Mulla oli joskus sellainen kirja Toolin metallin alkemisteista. Tietääkö kaikki, mistä bändistä on kysymys? Mulla oli ensimmäinen kosketus Toolin musiikkiin jossain 2000-luvun alkupuolella. Mä olin tämmöisellä oikeustieteen kurssilla ja siellä on joku preppauskurssi. Siellä oli sitten yksi kaveri Tampereelta ja me mentiin siinä kurssin jälkeen hänen autoonsa. Hän oli tämmönen Audi A3 tai joku vastaava ja mentiin sinne ja kuunneltiin Toolia. Monta biisiä. Ja se oli makeeta. Siinä oli ihan semi-hyvä äänentoisto järjestelmä ja siinä kuunneltiin ja lähdettiinkö siitä sitten kaljalle. Joka tapauksessa se oli ensimmäinen kosketus Toolin musiikkiin. Ja se jätti vaikutuksen. Samoin kuin Hiisi. Hiisihän on jättänyt mulle vaikutuksen, tai muuhun vaikutuksen. Oikeastaan ensimmäistä juomista lähtien, ja jos miettii tämän kanavan juomahistoriaa, niin sieltä ihan ensimmäisistä juomista löytyy Hiisi-panimon tuotteita. Hiisi on siis kulkenut kännireissaajan mukana kanavan alkuajoista saakka, joka on sinänsä todella merkille pantava. Nyt meillä on kyseessä 9% Imperial Stout. Ja stoutit tietysti sopii suklaanamejen seuraksi. Lähdetään kokeilemaan. Ei välttämättä niinkään tällaisten liköörikorvehtien, mutta aina on tilaa ja sijaa kokeilla. Mä sanoisin, että nämä täydentää toisiaan. Kokeilkaa itse. Semi hyvin vedin, vaikka itse sanonkin. Noppa ja toi. Kyllä. Kyllä. Tämä kanava on kietoutunut hyvien oluiden, hyvien viinien ja muiden juomien sekä elämänmyönteisen elämän ympärille. Sitä oikeastaan ensi vuosi tulee tarjoilemaan tietyssä määrin
Mä oon kaavaillut, että ensi vuonna me lähdetään ruokamatkalle. Se on syvä sukellus ruoan ihmeelliseen maailmaan. No joo, jos tää vuosi on ollut vähän tämmöistä dokumenttipainotteista jossain määrin, toki tässä loppuvuodessa, tää loppuvuotta kohti tuli nyt jokunen muu video myös julkaistua, mutta alunperäinen suunnitelma oli, että painetaan dokkareita 3 kappaletta ja ehkä joku video siihen kylkeen. No, 3 dokkaria saatiin kasaan. Se oli hieno suoritus ja se tietysti otti oman aikansa ja anteeksi kaikille, joilta se on aikaa syödä, koska jonkun verran siinä on täytynyt myös pistää aikaa kiinni näihin hommiin ja ei ne ihan sellaisia läpihuutojuttuja ole, että kuvaa ja pistä tuutista ulos. Silloin kun siihen liittyy kaikki musan tekemiset ja muut vastaavat, niin siinä menee oma aikansa. Mutta kaikki saatiin tehtyä ja aikatauluissa pysyttiin ja niin poispäin. Siinä täytyy sanoa, että tämä vuosi on ollut hyvin kiintoisa ja mielenkiintoinen ja onnistunut. Tai katsotaan, miten meidän piparkakkutaikinan käy. Eiköhän toi tosta luonnistu. Seuraavaksi sekoitetaan tuohon jauhot, laitetaan sinne pikkasen ruokasoodaa ja ripaus suolaa. Ja mä tosiaan laitoin sen mausteseoksen tommoseen. Mä käytän uunivuokaa pizzataikinan kanssa. Aina kun mä teen pizzataikinaa, niin mä teen sen pizzataikinan tohon ja sitten mä heitän sen jääkaappiin. Toi toimii tosi hyvin. Niin tehdään se tohon noin, eli nyt sitten hiljalleen lähdetään sekoittamaan sinne jauhoja. Ja se on huoneen lämpöinen ja sen jälkeen sitten sen voisi periaatteessa laittaa tollasena jääkaappiin, mutta siinä on myös vaihtoehtoja. Olisi hyvä saada se sellaiseksi levyksi, mitä monesti näkee, että tehdään. Siihen on monia vaihtoehtoja. Se voisi laittaa vaikka pellille. Siihen sitten joku vaikka kelmu päälle tai jotain vastaavaa ja sitten jääkaappiin tai partsille. Mutta mä ajattelin, mulla on tollasia, onko se nyt litrasia pusseja tossa, noin tommosia minigrip-pussin tyyppisiä pusseja, niin laitetaan sinne ja saadaan siitä sitten sellaisia sopivia levyjä. Niitä voi sitten vaikka pakastaa, jos siltä tuntuu. Pakkaseen on muutenkin hyvä heittää, jos jotain jää käyttämättä, tämmöisiä leivonnoisia tai muuta. Suoraan pakkaseen vaan. Itelläkin monesti jää pizzataikinapalloja ja jotain pastalevyjä tai pastataikinoa. Pakkaseen vaan. Sitten vaan katsoo, että ne ei jää sinne ajelehtimaan, että siellä on se kiertonopeus sopiva. Näin se on. Sopolta tuli viimeksi korkki, jos haluaisi laittaa korkkia tähän kiinni ja säästää. Se olisi mahdollista. Sopon saippuoita. Niitäkin tässä on käytetty ja ihmetelty, miten mahtavia saippuoita ne on, vaikkei tää ole mitään kaupallista mainontaa. Mainostan ihan sen takia, koska ne on helvetin hyviä. Otetaan vielä uusinta kierros tälle Mongerille ja Nopalle näiden yhteiselolle.
Kyllä. Nämä jotenkin niin kuin täydentää toisiansa. Toimii, täytyy kyllä sanoa. 9% Imperial Stoutit ei välttämättä aina toimi ihan näin hyvin. Mutta ehkä siinäkin on kysymys siitä, että yhdistääkö se johonkin ruoka-aineeseen tai herkkuun. Täytyy tässäkin myöntää, että yhdistettynä tuohon suklaaseen toimii paremmin. Sitten me voidaan, ennen kuin lisätään kananmuna tänne seokseen, maistaa jalluglögiä kuumana. Mikä sitten on kuuma? Itse olen pitänyt sitä jossain tuossa 55 tai vastaavassa. Jossain ohjeissa sanotaan, että glögin voi kuumentaa jonnekin jopa 75 asteeseen. En itse lähde kuitenkaan kuumentamaan glögiä aivan niin kuumaksi. On otettava huomioon, että alkoholi alkaa poistumaan jo siinä 70 asteen tietämillä. Varmaan jo ennen sitäkin, kun ruvetaan miettimään sitä kokonaisprosessia. Tietysti jos tykkää vähän alkoholisesta glögistä, niin antaa palaa sen, kun vaikka keittää sitä. Kyllä se varmaan glögiltä vielä jollain tavalla maistuu. Mausteet ei kuitenkaan sieltä noin vaan poistu. Mutta 5-5. Maksimissaan ehkä 60, eli se on semmonen ihan toimiva. Tää nyt ei ole edes vielä 55, että pikemminkin joku tommonen 45. Voidaan tätä hiljakseen tässä vielä lämmitellä ja katsotaan, saadaanko siitä lämpimämpänä enemmän aromeita irti. Näinhän siinä monesti käy, että kun glögiä lämmittää, siitä tulee eri tavalla aromeita irti. Tai saadaan enemmän aromeita irti. Mutta se ei tarvi paljon. Se, että se on niin kuin selkeästi lämpimämpää kuin ruumiin lämpö, se riittää jo. Tässä piparkakku taikinassa mä aletaan olemaan siinä pisteessä, että tää sokerisiirappi voimassa mausteiden kerran alkaa olla about siinä ruumiin lämmön kohdilla, mutta vieläkin on vähän matkaa huoneen lämpöön. Toki huoneen lämpö
sekin riippuu siitä, että missä huoneessa ollaan. Jos ollaan tuolla ulkoterassilla tai jossain tuolla noin, niin se menee sen verran tönköksi, ettei siihen paljon enää mitään sekoitella. Seuraavaksi voitaisiin oikeastaan valmistella jauhot. Ja sitten otetaan kananmuna. Meillä on tässä Rekosta haettuja kananmunia. Ruskeita luomumunia. Nämä on tosi hyviä. Kannattaa tsekkaa, tuleeko Reko jonnekin sinne lähelle, missä asutte. Ja kenties käydä hakemassa sieltä maistiaisia. Toimii. Lisätään kananmunat tänne ja sitten lähdetään hiljalleen lisäämään jauhoja. Sitten lähdetään lisäämään sinne yksi kananmuna. Tuosta vähän rikotaan sitä ja sekoitellaan se joukkoon. Tämän voi toki tehdä jollain sähkövatkaimella, jos haluaa. Mä oon itse tällainen perinteisten välineiden käyttäjä. Siitä pitäisi tulla tällaista aika kipaa, notkeeta. Toki me voidaan maistaa tätäkin vielä tässä vaiheessa, että miltä se maistuu. Oi, tosi hyvä. Noin. Sitten ruvetaan lisäämään sinne jauhoja. Ja me voidaan tässäkin tietysti tehdä silleen, opas vähän käännän tätä kameraa tähän näin. Me voidaan tehdä näin, että me laitetaan jauhoja yhteen astiaan. Ja sitten lisäillään niitä siitä. Tommonen 4 desiä suurin piirtein. Se voi olla, että tässä tulee vähän hävikkiä. Katsotaan. Otetaan joku teelusikallinen ruokasoodaa. Sekoitetaan se tänne. No. Voidaan laittaa vielä hyppysellinen suolaa. No sekasin. Ruvetaan sekoittamaan tänne. Ja tosiaan tälleen hiljakseen. Tosi hyvän näköistä. Nam nam. Katsotaan, että ainekset menee sekaisin. Tämmönen nuolia on ihan sairaan kätevä tässä näin.
Ja edelleen näissä ei ole mikään kiire. Hiljalleen tehdään asioita. Mutta ensi vuosi tosiaan tulee olemaan enemmän tai vähemmän ruokavideoita. Ja toki ruokavideoihin yhdistettynä sitten jonkinnäköistä maistelua. Tullaan jatkamaan näitä Känni-kulinaristin jaksoja, missä yhdistellään oluita ja ruokia. Ja ehkä harjoitellaan myös viinin ja ruoan yhdistämistä. Se on semmonen, mihin itselle on myös muodostunut jonkinnäköinen mielenkiinto ja intohimo. Sellaisia asioita kohti on hyvä mennä. Just sellaisia, missä mielenkiinto lepää. Joissain ohjeissa näkee, että käytetään leivinjauhetta, mutta ruokasooda on ehkä kuitenkin se parempi. Mitä näissä käytetään? Leivinjauhetta toki leivonnossa paljon käytetään, mutta nämä nyt on perinteisesti tehty ruokasoodalla. Hyvin roiskuu yli jalluissa. Sitten se alkaa hiljalleen muodostua tällaiseksi taikinamaiseksi. Eikö näytä ihan saatana hyvältä? Ja totta kai tätä pitää jossain kohtaa maistaa. Vielä sinne pitää laittaa jauhoja. Mutta ei varmaan ihan älyttömästi mene mönkää toi 4 desiä vehnäjauhoja tähän satsiin. Näin löysää se ei kuitenkaan saa olla, mutta ei hirveästi kiinteämpää. Tälleen kun hiljakseen laittaa, niin sit sen näkee. Sitten sen näkee ja sitten sen tuntee. Vai kerrallaan. Mut sit jos se menee niin kiinteäksi, että ei pääse enää kapustalla tai kauhalla tai millä nyt sit ikinä hämmentää, niin ei enää hämmentäminen onnistu. Niin sit sinne on todennäköisesti mennyt vähän liikaa jauhoja. Takale. No joo, kyllä sinne vielä menee. Laitetaan tää kaikki. Se kuitenkin imee sitä, niin kuin näkyy. Nuolia on kyllä yksi kätevimpiä kotikokin ja ammattikokin työvälineitä. Tietysti hyvän veitsen lisäksi. Kattokaa, nyt tää rupeaa olemaan tällaista. Ai vittu, todella hyvä. Mitäs sanotte? Nam nam. Ja tietysti aina
kaikkea taikinaa pitää maistaa. Se on selvä homma. Se niin kuin selvittää sen, että ollaanko me niin kuin edes siellä jäljillä. Kyllä. Joo. Täällä mennään eteenpäin. Annetaan sen vähän aikaa tekeytyä ja sitten pistetään se pusseihin. Seuraava vaihe tässä näin on se, että laitetaan taikina pusseihin. Tai niin kuin todettu, se voi laittaa johonkin pellille tai jotain vastaavaa. Joka tapauksessa nyt se lähtee tekeytymään. Taikinan tulisi olla jotain tällaista. Mä laitan sitä tällaisiin minigrip-pusseihin. Ja sitten tungen sen tonne jääkaappiin. Tälleen siitä on helppo muotoilla jonkinnäköisiä levyjä. Tää on itse asiassa hyvä kikka myös jos jotain lihaa, jauhelihaa pakastaa. Laittaa sen tämmöiseen minigrip-pussiin ja painelee tai kaulitsee sen tasaiseksi levyksi. Sitten vaan seuraavaa pussia ja niin kauan kuin tavaraa riittää. Pussi kääriä hyvin ja sit sinne laittaa perältä alkaen tavaraa. Vaikka just joku pari kauhallista. Ja sit lähtee tällä tavalla sitä noin. Mä säädän tätä kameraa tässä näin. Noin. Täältä perältä painelemaan. Perältä sen takia, että sit sinne ei jää niin hirveästi sitä ilmataskua. Mut kunhan se nyt jollain tavalla on levynä siellä. Tässä on lähes tulkoon malliesimerkki. Ei nyt ihan täydellinen, mutta sanotaan näin, että sinne päin. Laitetaan nyt vielä kolmanteen. Vaikka tästä nyt tulee vähän tämmönen pienempi, mutta joka tapauksessa. Nämä on nyt sitten, kun nämä on tämmöisissä annospusseissa, niin nämä on myös äärettömän helppo pakastaa. Joten käytetään se, mitä käytetään ja pakastetaan loput. Ja tässäkin taas tää nuolian rooli on ihan sanoin kuvaamaton. Tän kanssa saa niin hyvin täältä kaavittua materiaalin, että sinne ei jää paljon mitään hävikkiä.
Ja taas lähdetään täältä pohjasta painelemaan. Tästä tuli pienempi, niin kuin oli tiedossa. Mutta oikein hyvä. Nyt laitetaan nämä kaikki jääkaappiin. Ja ne viettää siellä yhden yön. Katsotaan niitä huomenna päivällä. En tosin tule kuvaamaan sitä. Ehkä saatan ottaa joku kuvan valmiista piparista. Ja liittää sen tähän. No. Itse aion siirtyä tästä nyt jallumukillisen äärelle ja ehkä vielä pienet turinat tähän näin, mutta sitten siirrytään joululomalle. Näin se on. Joten ei muuta kuin kamat jääkaappiin ja turistaa vielä hetki ja sitten jatketaan kohti joululomaa. Moi. Tänä jouluna oli tosiaan suunnitelmissa jakaa vähän ruokailua 2 eri päivälle. Ei mene niin tukkoon. Heitetään liharuuat 1 päivälle jouluaatolle ja kalaruuat sitten joulupäivälle. Näitä voi vähän vaihdella ja säätää ja kikkailla näiden kanssa, jotta ne ei mene niin tukkoon. Se, että kaikki ahdetaan yhteen päivään, niin ainakin itselle on tuottanut vähän sellaisia epämiellyttäviä fiiliksiä. Sitten ollaan ihan tukossa. Sitten on ruvennut miettimään, että miten näitä saisi säädettyä silleen, että olisi snadisti helpompi vetää nämä jouluaatot. Katsotaan miten tämä toimii. No, kerran tuli kokeiltua sitäkin, että tuli käytyä ravintolassa. Himossa ei tehty ollenkaan jouluruokia. Käytiin Marskissa itse asiassa syömässä jouluillallinen ja se oli oikeasti tosi toimiva vaihtoehto. Budjettiluokan vaihtoehto siinä mielessä, että koko lysti maksoi, oliko se nyt joku 60 per naama. Siihen taas sisältyy lasillinen viiniä. Tietysti jos on paljon osallistujia, niin sitten kannattaa tehdä itse mieluummin kuin mennä jonnekin ravintolaan. Mutta muutamalla osallistujalla toi saattaa ruveta olemaan ihan järkevä vaihtoehto. No. Joku valo näin mä sammuin, mutta semmosia ne on. Valot. Antaa valojen sammua. Niin se menee, että tarpeeksi kauan kun ne palaa, niin sitten jossain kohtaa niistä loppuu akku tai muuta vastaavaa. Sama se on ryypätessä. Tarpeeksi kauan kun dokaa, niin jossain vaiheessa vintti pimenee ja tulee nukkumaatti.
Olen kyllä positiivisesti yllättynyt tästä Mon Jerrystä. Oikein kiva. Tässä on vielä jotain semmoista mantelia kautta pähkinää tuossa taikinassa, suklaamassassa. Jossain kohtaa ainakin toimii hyvin. Ja se, miten se toimii ton nopan kanssa, niin se oli vielä erittäin varteen otettava. Mä ajattelin, että mä en jakele tässä videossa mitään arvosanoja, mutta sanon vaan, että homma toimii. Jalluklögi toimii, noppa toimii ja Mon Jerryt toimii. Ja sitten tää videon kohokohta tietysti oli tää piiparitaikina, joka meillä on tällä hetkellä jääkaapissa vetäytymässä. Ja sitä lähdetään huomenna sitten paistelemaan. Aivan loistavaa settiä. Hyvät tuoksut leijailee edelleen tässä asunnossa. Varmaan myös tuolla jossain käytävillä naapuristossa. Mutta joulun aikaa, niin kuin todettu, joulun aika on tuoksujen ja makujen aika. Hienoa aikaa. Tämä on muutenkin hienoa aikaa päättää vähän tätä vuotta. Meillä on ollut hieno vuosi. Vähän ollaan tehty tietyssä määrin vähemmän kuin edellisinä vuosina, mutta toisaalta me ollaan tehty myös asioita laadukkaasti. Ensi vuosi, niin kuin todettu, tulee olemaan jossain määrin tämmöistä ruokatuotannon vuotta. Kulinaaristia ja muuta vastaavaa. Jos teillä on jotain ajatuksia siitä, minkälaisia ruokia haluatte videoitavan, minkälaisia ruokia haluatte kännireissään tekevän, niin pistäkää kommenttia alle. Ainakin lasagne on tulossa. Se on yksi sellainen, mitä mä oon tässä hionut muutamia vuosia. Ja nyt se menee tuolla pizzauunilla kuin vettä vaan, jos näin voi sanoa. Mä teen siinä pastat, eli nämä lasagne-levyt myös ihan itse. Eli tässä lasagne-videossa tullaan tekemään pastataikina, lasagne-kastike ja valkkokastike ja ladotaan ne tyylikkäästi yhteen ja paistetaan pizzauunissa, annetaan vetäytyä rauhassa ja sen jälkeen maistellaan sopivan punaviinin kerran. Näin se menee. Mutta jos tulee jotain ajatuksia siitä, että mitä te haluatte ensi vuodelle ruokavideoiden osalta, niin pistäkää kommentti alla. Katsotaan, minkälaisia ruokaehdotuksia tulee ja katsotaan, mitä niistä lähdetään toteuttamaan. Se on varmaa, että jotain ainakin toteutetaan ensi vuonna. Ja katsotaan, minkä verran. Tämä on ollut hieno vuosi. Ja tehdään ensi vuodesta vähintään yhtä hieno. Mä toivotan kaikille oikein loistavaa joulua. Ja oikein loistavaa uutta vuotta. Ja tosiaan hypätään ensi vuoteen isoissa saappaissa. Tässä on aika monta asiaa. Jos miettii yhteiskuntaakin, niin mitä täällä tapahtuu. Tää saattaa kysyä hermoja, tää saattaa kysyä jaksavuutta.
Tiedättekö mitä? Se, että me tehdään asiat yhdessä, me seisotaan yhdessä rintamassa. Me yhdistetään voimamme. Se on se juttu. Vaikka minkä näköisiä uhkakuvia. Ja vaikka ne toteutuisi, mitä sitten? Seisotaan yhdessä rintamassa. Niin me ollaan voittamattomia. Näin se menee. Muistetaan, ketä me ollaan, mitä tarkoittaa elämä, miksi me ollaan kokemassa elämää, mikä on Finland. Suomi, se on hieno kieli, hieno alue, hieno kulttuuri. Se on hyvin merkityksellinen kulttuuri. Tuntekaa se sisällänne. Täällä näin sydämessä. Ei vain tuolla jossain aivoissa. Ei järkeillen, vaan fiiliksellä. Miltä se tuntuu? Miltä joulu tuntuu? Miltä tuntuu tää mausteinen joulun tuoksu? Maut, glögit. Miltä nämä tuntuu? Miltä saunominen tuntuu? Saunadokkari. Me tehtiin saunadokkari. Ja saunadokkari on varmaan yksi merkittävimpiä dokkareita, mitä mä oon tullut tekemään. Tietysti niin kuin nämä tahtomatta Norjan jutut ja muut. Mutta saunadokkari on ehkä siltikin niin kuin semmoinen, joka painaa jossain määrin ohi, koska saunan merkitystä ei voi niin kuin kiistää. Mikä se on? Siis sauna ja suomalaisuus on lähestulkoon synonyymejä. Näin se on. Et mietitään näitä asioita. Tunnetaan niitä asioita. Kuunnellaan itseämme. Kuunnellaan siitä, mitä me ollaan. Ja yhdistytään sellaisten kanssa, jotka on samaa henkeä, samaa verta, samaa perhettä. Näin se on. No mikä sitten kaatuu? No silloin tällä joku kotipolttoinen pontikka saattaa pistää nupin sekaisin. Näin se on. Aivan loistavaa loppuvuotta ja nauttikaa jokaisesta hetkestä, joulusta ja kokeilkaa piparitaikinaa. Antakaa tuoksuja kämppään ja ympäristöön, naapurustoon. Ja vaikka Jalluglögin seurana. Tää on ehkä yksi sellainen uusi lemppari hehkuviinin lisäksi. Oikein loistavaa loppuvuotta. Moi!